Huomenta, huomenta, jos olisi viikonloppu alkamassa, että perjantai, viikonloppu on jo ovella. Se ihan vielä alas se viikonloppu, mutta kohta se alkaa kahden jälkeen. Voi sitten sanoa, että huutaa, että se on viikonloppu, sitä ei kukaan minulta vie. Silloin pääsee nauttimaan viikonlopusta ja nukkumaan pitkään. Ja valvomaan pitkään, silloin saa valvoa ja nukkua niin paljon kuin sielu sietää. Mutta sekin menee luikauksella ohi. Oikein mukavaa perjantata kaikille ja... tämmöstä. Tästä se lähtee viikonloppu ovella, mutta tää on taas niin kuin luikauksen lyhyt on viikonloppu, että sille ei vaan voi mitään, että se on niin luikauksen lyhyt toi viikonloppu, että se on kohta viikonloppu on ohi. Se on melkein kun kerran piaraseen, niin olisi viikonloppu ohi. Piaraset niin sitten sunnuntai. Ei muuta kuin taas on sunnuntai. Mites se viikonloppu noin ohi menikään? No se meni jo. Se kyllä menee taas niin luikauksella, vaikka nyt on perjantai, niin kohta taas tehdään videoa, kun on sunnuntai. Ja taas masentaa niin saatanasti, kun tulee sunnuntai. Että se on vaan se tosiasia, kun se sunnuntai iskee, niin kyllä se monelle huokuu se tietty masennus silloin sunnuntaina, että kun tietää, että viikon pitkät ahennukset taas alkaa, kun ne pääsee hengähtää. Mutta ei sitä sen enempää siitä sitten ja... Eli, miten me saatais nykynuoret, eli miten me saatais, onko sulla vinkkiä siihen, että miten me saatais nykynuoret käyttämään kauppa-asioissa sitä maskia, kun se on nyt, tämän päivän juttu on se, että kun menet julkiseen tilaan, missä on paljon väkeä sisätiloihin, niin käytä sitä maskia, miten me saatais nykynuoret käyttämään sitä. Ja sitten semmoinen yleinen hengailu pitäisi kauppojen nurkilla saada loppumaan, että siellä ei hirveästi nuoret hengailisi kaupan nurkilla. Että miten se nyt saatais nyt, kun tämä tilanne on vähän lähtenyt lapasesta. Meidän pitää nyt ajatella meitä ihmisiä nyt, eikä vaan sitä omaa napaa. Semmoinen tapaus. Eli, että onko ideoita? Minkälainen porkkana voisi olla siinä, että kun mennään kauppaan, niin käytetään sitä maskia. Tehdään se kauppaostokset eikä jäädä kauppaan eikä mennä norkoilleen turhaan sinne kauppaan. Jos et sä osta mitään, niin sä et mene kauppaan. Jos sä ostat jotain, sä laitat maskin ja menet käymään kaupassa äkkiä. Etkä jää norkoilemaan sinne. Nyt tässä tilanteessa kauppaan ei jäädä norkoilleen. Miten se voitais takoa nykynuoriin se, että nyt kun tää tilanne on tämmönen, niin miten se saatais taottua nykynuorten sinne niihin pieniin soluihin sinne siellä päässä, että nyt on tällainen tilanne ja tähän on sopeuduttava. Että semmonen tapaus, miten se onnistuu, kysynpähän vaan. En olisi tiennyt itsekään, tai miten nyt sen sanois, että en tiedä miten itse olisi suhtaantunut tähän tilanteeseen, jos olisin samanlaisessa iässä kuin nyt nuoret nyt, niin en tiedä miten olisin tähän tilanteeseen suhtaantunut. Kun ei meidän siinä Jonne-iässä tällaisessa tilannetta ollut, saatiin olla vapaasti. Ei meidän Jonne-iässä ollut tällaisessa tilannetta, että kauppaan pitää mennä hissukseen ja pitää turvavälejä ja pitää käyttää maskia naamalla ja pitää olla varovasti. Niin ei meidän Jonne-iässä ollut tätä tilannetta. Saatiin mennä huolettomasti ja saatiin olla vapaasti. Ei kukaan määrännyt, että sä et saa liikkua vapaasti ja ei kukaan rajoittanut sun liikkumista ja ei käskenyt laittaa suojamaskia naamalle ja eikä käskenyt, että muista pitää turvaväli. Niin ei ollut meidän Jonne-iässä sitä. Tai kun oltiin Jonneja ja nuoria. Nyt se on, tää tilanne on tämmönen, niin miten me se saatais, että nekin kantaisi vastuun, että nuoretkin kantaisi vastuunsa tässä tilanteessa. Ja ottaisi itseään niskasta kiinni ja käyttäisi suojamaskia, jos ne kauppaan tulee, niin ne vois laittaa ne maskit naamalle ja tehdä sen ostoksen, eikä tulla kauppaan puliseen ja päliseen kauppaan. Että se olisi vaan, kun... Tehdään ostokset, niin tehdään ostokset ja poistutaan kaupasta, eikä sinne jäädä norkoille ja päliseen ja puliseen ja
naureskelemaan, että mitä ostaisi ja kestää niin saatanasti se ostokset. Kun se pitää heti tietää, mitä ostaa, eikä sinne jäädä norkoilemaan. Mutta ei sitä nyt sen enempää, tulipahan sekin nyt sanottua. Vähän se tuli kuumaksi. Eli millä se saatais taottua sitten niinku kaaliin se homma, että nyt kun on tämmönen tilanne on nytten, niin se siihen pitää sopeutua. Että sellainen tapaus. Tällä mä tästä vähän aamupalaa nytten justiin vetelen tästä aamupalaa naamariin nyt sitten. Tossa kun mä kävin eilen nopeasti kaupassa, niin siellä ei ollut Altermannin 17% juustoa, niin mä otin sitten alkuperäisen pitkästä aikaa, kun 17% ei nyt löytynyt sitten sitä vähän rasvasempaa. Niin otetaan sitten tää normaali sitten, kun tää on ihan hyvää tää Alterman. Alterman, se juustojen ykkönen on. Eli semmonen tapaus, että kysyn vähän vaan, että onko kellään ideoita. Mutta ei nyt, en saa sitä sen asiasta sen enempää sitten, ettei kennekään tuu sitä, että mä liikaa jauhaisen siitä asiasta. Mutta nyt on vaan tämmönen tilanne ja tähän on sopeuduttava tähän tilanteeseen ja kaikkien on kannattava kortensa kekoon tässä tilanteessa. Vaikka yhtään ei huvittaisi, niin se on pakko, että saadaan tää homma nyt pois täältä. Näin. Se on vaan parempi, kun se homman hoitaa äkkiä, hoitaa oman hommansa himaan, niin se on paljon mukavampaa se on. Ei se oo sitten mukavaa se, että luuhataan tuolla kuin mitkäkin ja sitten kun se napsahtaa, nalli napsahtaa, niin sitten voi kierrättää muihinkin sen systeemin. Mutta ei siitä nyt sen enempää jauha siitä asiasta. Nyt mä otan täällä ja oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Mitä meinaat viikonloppuna? Onko viikonloppusuunnitelmia? Niin kuin sellaisia, mitä voi tehdä tässä tällaisessa taloudellisessa tilanteessa. Noin. Mä heitän tosta vähän puuroon tosta. Tommosta. Ja nyt mä otan sitä vähän sitten tänne leipiinkin. Laitan tätä valkosipulilevitettä leipiinkin. Tossa katoin vähän aamupainon. Luikautin kyllä kuvan siitä. Siitä sitten jo IGC:hen, mutta kun mä IGC:hen laitan kuvan, niin siinä ei mene kahta kauheemmin, kun se kuva lähtee sieltä eteenpäin. Se on kohta taas jo jossakin se kuva ja sitten sitä taas annan sitä kuvaa taas tietyt tahot analysoi ja keskustelee ihan saavaristi siitä meikäläisen painokuvasta. Ja antaa jotain omia johtopäätöksiä, niin kuin pienissä miettii sitä. Näin. Joo. Se kuva luikahtaa kohta eteenpäin, niin kuin meikäläisen kaikki IG-kuvat yleensä luikahtaakin. Sitten niitä tietty ryhmä taas vähän niin kuin ruotii ja antaa niin kuin omia ajatuksiaan niihin kuviin, meikäläisen kuviin ja tämmösiin. Sama laulu on noin meikäläisen Twitter, jos mä heitän Twitter-viestin, niin sekin luikahtaa sieltä eteenpäin ja sitten sitä tietty taho niin kun
ruotii ja keskustelee niinku sen, niinku, mitä sylki suuhun, melkein kuin mitä sylki suuhun tuo. Näin. Sellaista. Ne omassa pienessä sopukoissaan sitten mietiskelee ja analysoi sitten sitä viestiä tai sitten sitä kuvaa. Mikä IGC putkahtaa, niin tässä tapauksessa ne taas nyt keskustelee ja heittää siitä omia johtopäätöksiään tai jotain kuviaan tai tommosia ne tekee siellä. Sitten siellä tietyssä paikassa. Näin. Se tietty taho sitä harrastaa. On harrastanut jo pitkään sitä. Kaikki, mitä meikäläinen laittaa tonne someen nytten, videot, sanonnat, kaikki, mitä mä laitan sinne, niin sitten se tietty taho kaappaa ja ne luikahtaa tiettyyn. He lähtee sieltä, kun ne Annikki Tähti, ne lähtee sieltä ja sitten se tietty taho niitä mietiskelee ja rullailee eteen tai miettii ja antaa oman näkemyksensä siitä asiasta, mistä niille on mitään, vaikka niille on yhtään mitään hajuakaan asiasta, niin ne antaa sen oman mielipiteensä, vaikka niille on mitään hajuakaan koko asiasta. Niin ne keksii omia johtopäätöksiä, jotka ei pidä yhtään paikkaansa. Ne menee ihan päin mettään, kun ne miettii ja keksii kaikenlaista. Näin se vaan menee, että sillai. Ja nyt siellä kuhisee, kun menkää, jos menette kattoo, niin siellä varmasti kuhisee kuvastakin. Meikäläisen uudesta IG-kuvasta, niin varmasti kuhisee aika lailla siellä yhdessäkin paikassa. Mutta ei siitä asiasta sen enempää, tulipahan sekin nyt sanottua sitten, että mikä se on, se kyllä jännä. On se kyllä jännä se, että siellä ne ruotii siellä. Ja sitten kun mä katson sinne paikkaan, niin siellä ei keskustella muista tubettajista yhtään mitään. Ainoa, ketkä siellä keskustellaan, on Niilo 22. Se on ainoa melkein, ketä siellä niin kun enemmän keskustellaan. Ei näitä nykytubettajista. Ei ainuttakaan oikeastaan keskustella sieltä. Onko se sitten niiden videotuotanto tai joku tämmönen semmonen, mikä ei kiinnosta tiettyjä tahoja? Se ei sitten kiinnosta niitä tiettyjä tahoja ollenkaan. Et mikä siinä sitten on, että ne meikäläisen videot ja kaikki tekeminen kiinnostaa niin saatanasti, että sitten sitä pitää ruotia joka siellä tietyssä paikassa niin saatanasti ja laittaa kuvia, ottaa kaikki sinne, mitä meikäläinen tekee. Ihan kaikki. Näin. Hyvä, ettei ne ole kohta linnoittautunut tuohon meikäläisen tähän kotipiiriinkin sitten tuohon pusikkoon. Hyvä, ettei ne ole kohta linnoittautunut meikäläisen kotipiirin pusikoihin kohta. Ne on siellä kohta räpsimässä kameroiden kanssa, kun meikäläinen vie roskia tai lähtee ulkoileen tai tekee ihan mitä vaan tuossa kodin ulkopuolella, niin ne on siellä pusikoissa räpsimässä kameroittensa kanssa tai kännyköiden kanssa siellä stalkkaamassa ja ottamassa kuvia. Niin ne menee kohta sellaiseksikin. On se kyllä jännä, että ne on se alkanut sellaista harrastaa. Eikä niillä ole muuta tekemistä. Näin, ja sitten sama on sitten näillä tietyillä remixin videoiden tekijö YouTubessa, näillä, jotka tekee niitä remixejä, niin kuin tietyt YouTubettajat, jotka siellä, tai ei, ne ei ole tubettajia ees, mutta ne, jotka siellä tekee meikäläisen videoista jotain muka remixejä tai jotain tällaisia niin kuin tiettyjä videoita, niin niilläkään ei ole mitään tekemistä. Niillä ei ole tekemistä, niille pitäisi saada tekemistä, mutta niillä ei ole tekemistä, kun ne niitä tekee. Mutta ei tässä nyt sen enempää. Nyt keskitytään viikonloppuun ja oikein hyvää viikonloppua kaikille. Koita jaksaa ja pidä hyvä viikonloppu. Oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Ja kiitos kaikille seuraajille. Te olette mahtavia, te ne kunnon seuraajat ja sitten ne tietyt voi haistaa sitten pitkän sitten, mutta kaikille oikein mukavaa viikonloppua. Ja seuraajille, teitä on mukavasti tullut seuraajia. Kiitos kaikille uusillekin seuraajille.
Te olette mahtavia. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hymyä huuleen. Pidä lippu korkealla, tanko liukkaan, jos joo matriita. Mutta loppuu kohta akku, niin pitää lopettaa. Piippaa, akku loppuu ihan justiin.